tekemisessä ja oli aina mukana fokus sydämeen ja sitten mantran kanssa tehtiin. Erinomainen tapa niin kuin aloittaa päivä ja saada niin kuin kroppa käyntiin. After each class I was feeling like so much sharpness and be able to be concentrated. Se harjoitus on ikään kuin kehittynyt ja syventynyt päivä päivältä ja ollaan päästy aika pitkälle tässä parissa viikossa. Ja sitten on niinku hyvä syödä maittava aamiainen siihen päälle, että se on niinku ollut hienoa. So now Yoga Sutra then goes much deeper in discussing this, really talking about the qualities related to knowledge, transcendental knowledge. Me naurettiin joku aamu täällä joogakavereiden kanssa sitä, että ei ehkä kehtaa sanoa, että ruoka on ollut yksi parhaista asioista, mutta me ollaan saatu tosi herkullista kasvisruokaa joka päivä. Että jos sen takia voisi tulla. Ollaan tehty useampi tämmöinen temppelivierailu ja ne on kaikki ollut jotenkin tosi ihania. Nämä retket on ollut kivoja siksi, että harvoin on niin asiantuntevia oppaita mukana. Ollaan päästy tutustumaan sekä paikkoihin että tapoihin ja nähty tosi erityisiä paikkoja ja koettu erityisiä hetkiä. Ja sitten ollaan myös käyty Iskonin temppelissä ja se on ollut semmoinen ihana kokemus aamulla herätä tosi aikaisin ja kävellä sinne. Ja teitit ja darshan ja mangalaarati, uudenlaisia kokemuksia, ihania. Yksi mun suosikeista oli ehdottomasti veneretki Gangesille. Sitä ei moni ole tehnyt, erittäin suositeltavaa. Oli tosi kiva nähdä Intiaa sieltä joelta käsin ja temppelit siellä taustalla ja laulaa kirtanaa muiden kanssa. Ihan parasta. Sääsuosi vielä oli semmoinen lempeä kesäsää ja kaikilla oli hyvä olla. Nämä ihmiset, jotka on järjestänyt tämän, ne jotka otti aikaa tulla tänne, niin kuin yhteisö on ollut aivan mahtava. Se on hienoa. All these bhakti things, yavas, kirtanas, I just feel it in my heart. I'm so grateful that I got to be here in Mayapur. Täällä ollaan ikään kuin oltu sellaisessa ihanassa bhakti-kuplassa. Ja se, että ei ainoastaan ne harjoitukset, vaan se, että ollaan yhdessä tehty ja aivan ihanan opettajan kanssa. Kiitos paljon. Ai millaista on ollut? No ihanaa. Kaikki on ollut ihanaa. Please come to the next one.